niin tuulet on vähän kääntynyt enemmän taaksepäin ja sekin saattaa jonkun verran vaikuttaa tähän näiden hyppyjen pituuksiin. Janne Ahonen odottelee merkkiä. Ossi-Pekka Valta antaa sieltä merkin hänelle Ahosella. Kova taistelu myöskin perheen ykköshyppäjän paikasta. Miko on vähän karku teillä ja toisella kierroksella kuitenkin Ahonen painaa rohkeasti. Pieni horjahdus alastulossa, mutta Kotka on laskeutunut Lapin kevät lumille. Tämän kauden neljäs hyppy, yksi harjoitushyppy aamulla. Toinen koekierroksella, kolmas ensimmäisellä kierroksella ja neljäs tässä ja se vie Ahosen 86 metriin. Se on kuitenkin näistä illanhypyistä hänelle se kaikkein pisin. Ja tasaisesti 84, 85, 86 metrit paranevat yksi kerrallaan. Joo, olisi tarvittu.